että tervepä vuon niin kuin muuan tunnettu aikuistubettaja monesti videonsa aloittaa. Edelliset konekaivuvideot meni ääniongelmien takia toinen ihan raakoille, mutta toinen, jos nytten kuvais pikkasen kaivuuta tästä ja tuo tässä kaivaa putkea vanhan rinnalle ja se tekee sitä vähän haasteellista. Vanhaa putkea ei saisi rikkoa, siellä on muun muassa meidän internetti, valokuituja. Laskiks mä tämän annoin, että olisi jonkun tyyliin 8 valokuitukaapelia siellä, eli aika monta. Jotenka sitä ei viittisi rikkoa. Ja tuo. Pihavaloi. Hyvin, kun tää pahan kolaus. Pihavalokaapeleita ja kaikkea sen semmoista. Ja on siis vähän herkkä kaivettavaksi. Mutta katsotaan, mittöön sitä se tulee sitten. Mä kieputan tästä nyt kiven pois tieltä. Sitä ei täällä työmaalla nyt tarvita. Vaikka siinä. Ja saadaan sitä myöhemmin siirrettyä sitten muualle. Lukeeks sitä, että missä se muualle on. Sitten meillä on tässä reunassa pihlajaa, ei paranisi hirveästi teloa. Tuskin ihan täysin vammuutta tulee tästä selviämään, mutta katsotaan. Katsotaan, eikö tuota kuuseenka saisi tulla uusia vammoja. Näkyy nyt tuo punainen putki tuolla noin. Ja sitä pitäis kaivaa essiin. Sitä ei saisi rikkoa. Mä en tiedä, pitäisikö mun hiukan vielä hankkiutua sivun vaan. No vaan jollekin noille linjoille. Hirveesti tässä ei kestä kääntyillä. Ja tässä tietysti oo mitään kovin isoja oksia tänne. Ei mitään, katsotaan. Mä varmaan kehtaa pitkälle tätä kuvata, kun kuitenkin ihan amatööri kaivaja. Vaikka on. Mä oon nyt niinku puu edessä. Nyt ehkä hiukan harkita uusiksi tätä linjausta. En kyllä sanottavammin näe läpi tuosta pihlajasta. Joo. Melko häirittävä toi pensas tossa. Voisi hiukan auttaa, jos mä peruuta hiukan. Voisi myös auttaa, että pihlajaa hiukan.
Niin jos on, ne on vielä sanonut niitä sammuvälejä. Uusi sammutussolenoidi, mikä on todennäköinen syy, taikka epäilty syyllinen. Taikka siis uusi ei ole epäilty syyllinen, vanha on. Niin uusi sammutussolenoidi on hankittuna ja se ei vaan ole vielä osannut asentua itseksinsä. Ja katsotaan sitä jossain välissä. Ai. Taas ajatellut, että tuo puomi menee noin perkeleen ylös. Tappaa tota pihlajaa, ei saisi. Mun täytyy kyllä hankkia itteni vähän lähemmäs ajorataa, eli mennä vähän tonnemmaksi. Sitten leikkiä jonkun tyvitaiton kai tai muun vastaavan kanssa. Joo, mun on aika hankala kauhean pitkälle tolle puolelle heitellä mitään, kun toi puu roikkuu noin alhaalla. Ja en tiedä, että periaatteessa se kestäisi kyllä aika lailla vetää liinalla sivuun. Olisiko tuo mitään järkevää paikkaa, mihin vetääkin? Ei nyt monase. No tossa on toi iso puusin, jos siihen vetäisis hellästi kuormaliinalla, niin se voisi olla sellainen ratkaisu, millä tuon saisi kaivuun ajaksi taivutettua sivuun. Mä luulen, että mun täytyy lähteä sille rintamalle kokeilemaan. Mä haen liinaa ja viritän se siihen ja katsotaan siitä sitten eteenpäin. Enkä mä tätä koko ajan vitti kuvata. Mä viritän ton puun kiinni. Mutta kerrotaanko tässä välissä, kun meillä kerran kamera laulaa, niin voidaan kertoa hieman tästä työmaatilanteesta. Tässä ei nyt suuria muutoksia ole sitten edellisen videon lopun. Mä nyt sain nippusiteitä ja kunnollisia ja viritin noi kiinni tonne. Ja se on narulla sivuttaa jalustassa kiinni toi mun alumiinitikkaa, niin koska ne putket kampeaa aika paljon. Tarkoituksena näin, että se pysyy aloillaan, kunnes se saadaan maalla täytetty. Kaivoon pistin kannen paikalleen sen ja näin poispäin. Että tänne suuntaan olisi niinku peittelyä vaille valmis, mutta toista puolta, niin täytyy jonkun matkaa ainakin raapia tuota ränniä tuohon ennen kuin ruvetaan niin virittää putkia tähän. Mulle tuli tänään kuorma uusia putkia tuohon. Näytänpä alas, joo. Mut siis joo, tosiaan tähän puoleen täytyy kaivaa vähän lisää ja saadaan siihen jonkunlainen putkenpätkä. Näin poispäin. Joo. Mä lähden hakemaan tuohon jonkun kuormaliinan, niin katsotaan. Joo, tollasia putkia tuli. Ne on siis 110 millisiä 6 metrin kankia SN16 kautta A, eli siis A kautta SN16, eli sitä vähän tukevampaa sortimenttia kestää kohtalaisen paljon liikennöidylle alueelle asennella. Tossa nyt ei ehkä olisi siihen tarvetta, mutta se on jää vähän turhan pintaan joka tapauksessa. Pistetään nyt se sinne, ei montaakaan euroa hintaa SN8. Loppu nimittäin työinto aika äkkiä, vaikka piti loikata just kaivinkoneen kyydistä. Sammutin koneen jo, piti loikata montun pohjalle vähän lapiolla jatkaan taas välissä, kun putkeen on pakko ottaa sitä lapiolla esiin tai sen paskoon. Ja toi työ nyt on niin, että tulee niin kova sadekuuro, että sen kurasekkaan ei vitti muutamaan tuntiin mennä. Taisi olla tää päivä sitten siinä. Pitääkö sade vähän tästä laantunut, niin sade tästä laantunut, niin pitää mennä pistää lippusiimat paremmin, mutta nyt ei huvita. Kuunnelkaa tätä. Mä en oikeastaan edes tiedä, että kuuluuko toi ääni miten läpitte, mutta 304 peltikattoa rummuttaa aika hyvin. Eikä tätä hallista pääse nyt kuivana poisto.
tuohon tielle kun katsoo, niin kyllä vettä tulee. Mutta se siitä sitten. Palataan asiaan. Kierrätäänpä huumorimielessä liikennemerkkiä tuohon. En kehtaa tuonne tien puoleiseen päähän käydä kuitenkaan pistämässä. Tää nyt on missään julkipaikalla eikä tota niin erikoisen vakavasti haittaa liikennettäkään. Okei, siinä on 6 edessä. Joo. Elikä. Tämä puhelin pois taskusta, kun se vähän nihkee tuolla kaivannossa. Kohta mä istun sen päälle. Joo. Elikä. Tässä kaivantoa. No. Tässä on nyt semmonen juttu siis, että tuolla montun pohjalla näkyy tuo punainen tube. Joka tästä nähdään, että se on 0,5 metriä syvällä. Mä tykkäisin, että se olisi syvemmällä. Mä tykkäisin myös, että toi mun uusi keltainen putki tulisi syvemmälle. Mutta siihen sisältyy semmoinen ongelma, että vaikka tää on ollut huomattava helppoa kaivettavaa koneella tähän asti, niin se johtuu puhtaasti siitä, että tähän kaivettiin silloin kähävuosi. Sen voisi ehkä saada jostain kaivettua sen informaation, mutta joskus 2005 tai sitä ennen, niillä seutuvilla, tuon hallin rakentamisen aikoihin, niin vedettiin nämä pihavalot tänne ja silloin kaivettiin tuolla 6-7000 kiloa painavalla Hitachin pyöräalustaisella koneella. Siinä oli aika paljon leveämpi kauho kuin mulla. Niin mä oon nyt koko ajan kauhonnut sitä vanhaa kaapeliuraa auki ja haaveena on tosiaan sijoittaa tämän vanhan putken viereen tälle tuohon. Uusi putki. Se todennäköisesti monilta kohdin jää lähemmäksi pintaa. Mä yritän saada sen suurin piirtein samaan tasoon mahdollisuuksien mukaan. Mutta tuolla on esimerkiksi niin on iso kivi, se on kyljessä. Niin mä luulen, että mä en halua noita putkia päällekkäin kuitenkaan. Mä haluan, että mun täytyy tosta mahdollisesti ottaa pala kyljessä pois. Mutta sen näkee tosta kohta. Ja tosiaan niin täällä on nyt sitten niin tuo. Hain tän sen mekkulimman lapionkin. On muuten aika tyyris tämmönen. Olikohan tää saksalainen, en muista. On tämmönen ihan rehellisesti salaoja lapio. Se on tosiaan niin maanpinnasta 55 senttiä on toi yläreuna. Sitten on tähän nämä muut merkit on. Jos toi oli 55, niin onkohan toi sitten 65 tai jotain. En muista. Mä oon kuitenkin merkkejä pistänyt siihen ihan sillä ajatuksella, että saisi selvitä, näkisi helposti, että ollaan millaisissa syvyyksissä. Joo. Toi saadaan noista kyllä kaivettua auki. Tuli tarkoitus ottaa hiukan hieroa tällä auki, että näkee taas kaivinkoneen puikoista. Että kun kaivinkoneella ei näin herkän putken päältä, ei vaan niinku parane hirveästi yrittää. Ei vaan niinku kestä. No se vetää höttöä. No, Vanttila muovista kotoisin. Se ei ole myyntiputkeja ollut, se on nyt on se rahalla se ostettu, ei siinä mitään, mutta tää on näistä sekundatavaraa. Että se on käyty roskakasasta niin sanotusti jäteputkikasasta valikoimassa ja siellä on niinku täällä on kaikkea hassu hauskaa, niin muun muassa putkeja, jossa on, joka on toiselta puolta keltainen, toiselta puolta punainen ja muhveja näissä ei tietenkään ole ja oli olevinaan halpa ratkaisu, olikin, mutta aika huonoksi on osoittautunut ja ennen niin kuin
Tuossa on tien alla samaa putkea ja se me jouduttiin tuohon muutama vuosi jo kaivaan uus rinnalle. Tuossa on itse asiassa niin ei nyt näy, mutta noilla seutuvilla on kaivo. Siitä menee 15 tienalitti tolle puolelle, tuonne valotolpan taakse. Niin sille välille, siinä on punainen putki kans, tommonen moiputki, mutta se happani. Takaisin sieltä ei saatu vedettyä lisää, mä kierrän koko helvetin kuusen. Vitti tosta runkoa myöten, hinkata itteeni hoitti. Niin sukkelamallinen kivi. Niin, ei saatu pirulakaan vedettyä paria valokaapelia enää läpi, vaikka ne ohkaisia ja jäykkiä johtoja, niin ei mennyt läpi tökkös. Siellä oli jotain. Varmaan kanssa taas se jatkospaikka, niin oli. Ja oli kanssa putki vähän romahtanutkin ja kaikkea, niin kaivettiin silloin uusi putki rinnalle. Mutta tosiaan, niin ei mitään, mä tuon niin kaivan tästä vähän lisää. Ajatus oli, että jos tän... Muistaaksä mitä mä sanoin pari minuuttia sitten tästä puhelimen päälle istumisesta? Mä istuin puhelimen päälle. Takaipa se tuolla. Selkänoja selän takana saa ollakin. Joo. No on nyt semmonen, että mä en voi... Taka niin, voin peruuttaa, mutta täytyy ruveta huomioimaan toi takana oleva kuusi aika voimakkaasti. Että... Tää ei niin... Me kolhimiseksi. Saavat puut kärsiä jo ihan tarpeeksi siitä, että niillä menee juuria. Noin. Hehkutetaan vähän, vaikka se nyt niin hirveän tarpeellista, kun koneen lämpötila on 50. Tee mitään, homma jatkuu. Tääkin. Käy mitenkään ihan maailman kauneita. Kaiken maailman kitkutuksia ja vinkunoita, mutta... Sieltä vähän varoa, ettei tätä putkeet elottua. Tässä saisi olla nyt tasakärkinen kauha, mutta mulla on ollut vähän sellainen ajatus, että tässä on aika kuluneet kynnet tässä kauhassa. Että toi niin voisi tilata jossain kohtaa uuden vastaavan kauhan ja ottaa tästä vanhasta vaan noi kuluneet kynnet pois ja todeta, että siitä tuli tasahuullinen. Toisaalta kun toi putki on niin pehmeätä, niin se ei heti hajoa, vaikka siihen vähän osuu. Hiukan kääntää puomia lisää. Ja sitten pitää ruveta katteleen tältä puolelta. Mä en oikein osaa puomin oikealta puolelta kattella. Toisaalta ei pitäisi mun näölläni olla paljon väliä kummalta puolta kattoo, kun
Mä puomia näe kuitenkaan sit, kun mä tonne kylään. Sitten on kans, että jos oikein ahtaaks menee tää, niin sitten täytyy ruveta kaivaa niin, että mennään vaan pelkällä tyvitaitolla noin sivukäännös. Mut se on jotenkin... Tyvitaitolla on jotenkin huono kääntyillä. Mä en tiedä miksi, mutta... Ei oo kovin miellyttävää. Jotenkin tuntuu vaan luonnollisemmalta kattella täältä vasemmalta puolta puomia, vaikkei toi... Miksikään mä kaivan puskulevy ilmassa. Veikkaanpa, että sammutusolennoiden kiusaa, mutta en oo saanut vaihdettua. Mulla on tuolla uusi ostettuna. Aha. On vähän siinä arvotus, putki menee missä kohtaa. Tossa olisi. Pitäisikö käydä välillä katsomassa? Jei! No se, että on loppukaivuu tuosta putken vierestä, täytyy joka tapauksessa tehdä lapiolla, sit ei pääse mihinkään, mutta siis päästä niinku siihen tilanteeseen, että putki on esillä. Tää olisi kyllä fiksua, kun kaivas ton vanhankin putken niin paljon esiin, että sen päälle sais ton kaapelisuojakourun. En mahda lähteä siihen kuitenkaan. Mut tosiaan tän takia, että joudutaan jäämään vähän pintaan, Niin. Senkin takia valitsin tuota putkeks ne SN16. Tää on jonkun verran vahvempaa. Aika periaatteessa tupla vahvaa tavalliseen SN8 nähden, mitä käytetään melkein vallan jossain normaali kotipihoissa. Elikkä siis puhutaan kevyesti liikennöidystä alueesta. SR16 pitäisi niinku riittää jo raskaasti. Liikennöidylle alueelle. Ei kuitenkaan nyt mikään tienalitusputkea. Siinä on taas sit SR30. Ja VR taitaa vaatia SR64. Että on näitä.
Voin olla väärässä, mutta muistasin, että VR:llä oli 64 vaatimuksia. Joo. Okei. Tota myöten ollaan ihan tuolla Montonreunassa. Okei. Tuossa on kiusallisesti just toi. Se on just jatkopaikka vissiin. Onko? Oh. Siihen käy kauhaa aika helpolla kiinni. Tuossa on joku. Oho. Juuri tai muu. Selkeä. Vielä muutama kauhallinen, mistä mä pistän teitit pois. Semi häiritsevää tää sammahtelu, mut. Tää nyt on vaan itse se toistoon, niin pistetään nyt kamera pois ja toi, niin ennen kuin mä mokaan mitään kauhean nolosti kameran edessä. Onneksi ei ole livestriimi, voi leikata kaiken pois, mikä näyttää kamalalta. Mutta palataan asiaan. Joo. Vähän hittaalaisesti tää etenee, kun kaiken näköisiä keskeytyksiä, niin kuin kalasopan syömistä, mutta siellä se punainen putki on. Sen oikealle puolelle pistetään toi toinen tupe. Kaivu on nyt sen verran pitkällä, että kaivo on jossain. Mitenköhän mä sen hahmottaisin? Putket tulee tästä. Tuolta ton valopylvään vasemmalta puolelta. Jostain tästä. Ja maybe jossain tuossa. Hirveen montaa metriä ei näin oo, mutta ja se kyllä huomaa sen kaivon, kun se tulee vastaan sinne. Sipasee koneella kylkeen. Tää on nyt siis, tää on ollut jostain 2005 vuodesta asti tää putkitus täällä. Myönnän, mua jonkun verran harmittaa se, että ne ei oo kunnon syvyydessä. Mutta toi, kun mä en saa tuota uuttakaan putkea ihan älyttömän syvälle. Mutta tuo niin, nähdäkseni ei riko mitään määräyksiä, sinne on yksi sähkökaapeli tulossa. Putkeen. Nyt tuossa vanhassa putkessa on itse asiassa tuossa on kaksi sähkövohtoa. Ne on MCMK, ne vanhat, ne on ulkovaloille. Kaan tuolla risteyksessä. Ja sit tulee AMCMK tuolle kaapille. Se tulee uuteen putkeen. Tuo uusi putki on reilusti tukevampaa kuin vanha.
Se on kerran SM16. Niin. Tuo ei näytä hajonneen tuolla maan alla, tuo vanha kattupe. Ja tuohon tulee taas asianmukaiset nauhoitukset päälle, niin kyllä se siellä pärjää. Mm. Ja siinä siis tosiaan kaikissa maakaapeleissa niin on suojajohdin kiertää ympärillä, niin ei sen pitäisi olla mikään turvallisuusriskikään. Ja sitten toi saamarin rengas, se mä oon nähnyt sen joskus ennenkin. Mutta ei mitään, missä koneen käyntiin ja jatka hommia. Pistetään kuvaten pätkä tuo, niin tätä kun sokee mies kaivaa ojaa. Tuolla nyt siis tosiaan näkyy toi punainen putki ja se tarvitsisi enimmäkseen ehjäksi saada jäämään. Sen tarvitsisi jatkossakin hoitaa kaapelisuojaamis tehtävää. Uusia kaapeleita sinne ei enää tarvitsisi saada, mutta vanhat ei saisi mennä särkiin. Käyttäytyy maa vähän hassusti. Syntyy epäilys. Joko se kaivo on tossa? Joko siinä oli vaan Joko siinä on kaivo? Tai vaan jotain satunnaisia kiviä? Saatoin nostaa kannen paikaltaan. No mutta. Siinä meillä on nyt sitten kaivon kansi. Hupsista keikka. Joo. No se nyt tarkoittaa sitä, että sen päältä täytyy ottaa kohta tavaraa pois, mutta no toi kai putki menee tuohon, jotenka tosta tarvitsisi. Tänne täytyy tehdä vähän työtilaa. Ei paljon, mutta sain nyt joku, olisiko siinä juuri tai jotain. Tuntuu niin pehmeältä kauhaan, että tuntuisi juurella. Voi olla kivikin. Ja sitten kaivoa kannattaa ottaa pois paikaltaan, se iso kuitenkaan. Parempi kuin kaivaa enimmät tuolla lapiolla tuosta vierestä sitten, mutta se tosiaan tuntuu juurella. Ainakin pikkujuuria, mutta toi myös näyttää juurelta. No, katsotaan. Sitä luultavasti on järkevintä tehdä loppukanjoni lähinnä lapiolla. Otan kameran esiin, että kuvataan vaan tuosta vähän kaivuuta, niin heti löytyy se maali. Saisi olla toisen tyyppinen kauhaton.
Taitaa olla oikein tosissaan pois paikaltaan tuo kansio. Taitaa olla parempi ottaa Lapin jollain siihen. Sen tee. Taitaa tulla koiravartio tänne, pistän kameran pois. Joo, niinhän siinä kävi, kun äsken arvelin. Mä nostin kannen kaivosta pois ja tuuppasin sinne ihan hyvän kasa hiekkaa. Siellä on kauhean määrä kuitupyyhtejä alla, että se on sillä lailla ihan jättikiva. Mä luulen, että mä otan nytten painaa helkkarista toi betonikansi, niin vetää sen tuosta koneella ylös. Vetäisin koneella ylös ja tuo, niin katon sitten tätä kaivon tyhjennystä. Ne olisi eri hieno tehdä imurilla, mutta... Ja onko se vähän ruma? Taikka niin. Sinänsä tavallinen raksaimuri mulla tuossa on ilviski, että... Vähän toi nyt... Sinänsä olisi mikään paha... Ottaa ensin isommat pois lapiolla ja sitten tyhjentää toi kaivo ihan oikeasti imuroimaan. Ei ollut edes vitsi. Katsotaan sitä. Katsotaan sitä. Toi kaivon kansi oli siis toisinpäin. Mä äsken käsin käänsin sen ympäri, mutta... Tässä vaiheessa päivää ei enää huvita hirveästi rehata. Ja konevoimaa on. Ne kuitenkaan ihan hirveän syvältä tonne kaivoon rouhasta, kun se kuidu kuitenkin. Pyörittää sitä kautta. Kauemmaksi tarvii viiä. Nyt on semmonen, että... Se kulkaa siitä, ei kannata nyt... Kauhasuokaa ottaa koneella, että se täytyy tulla lapiolla kaivamaan. Mä vien nyt kyllä koneen pois. Kello on jotain. Kello näyttää olevan 8:30. Eiköhän se nyt tälle päivää riitä. Joo.
nylvyttää. Joo, niin siinä nyt kävi. Kaivo on täynnä hiekkaa, mutta vähän veikkaan, että tuo määrä ei ole kauhean suuri. Ja mä huomenna kaivan tästä ympäriltä niin, että sinne ei saada lisää. Sitten tuosta voisi pikkulapiolla yrittää varovasti isompia ottaa pois. Tuossa on sen verran isoja kiviä joukossa, että se ei välttämättä mene sillä imurilla, mutta katsotaan. Täytyy kaivaa toi kaivon kylkimään. Se jäi nyt vähän, se jäi monta lapiollista, mutta se ei ole tiukkaa tavaraa, se saadaan sitä pois. Ja porata reikä kaivoon. Ja sitten käydä tää reitti läpi. Siellä on, mä sanoisin, että siellä on, no tuossa oli se juuri, mikä kiusas. Sitten on, tuolempana oli pari kiveä, mikä täytyy varmaan porata kappaleiksi. Tai ottaa syrjästä pala pois. Ja katsotaan nyt sitten, jos siinä jää joku kivi sillä, että se painaa kauheasti putkeen vastaan niin terävästi, niin pistää ehkä kaapelisuojakourun pätkä siihen putkeen ja kiven väliin. Mutta toi se eteeni. Siinä nyt toi niin kuin, kuten sanottua, niin tuolla ei ollut kovat odotukset tuolla kaapelisuojaputkella, mikä tuo maassa on, mutta se näyttäisi olevan kuitenkin enimmäkseen ihan ehjää. Et se on aika lyhkästä pätkistä kasattu ja sillä ei ole mitään luokitusta, se on vaan punaista putkea. Ja paikoin keltaistakin. Ja sitten se on jesarilla ja haluttu päästä ja sitten jesarilla nippuun ja sillä on niin kuin viimitten päälle pro-asennus. Nyt sitten niin tähän menee 3-4 kankea, 3 vissiin. Sanotaan 3. Ehkä vähän 4. Niin 110 putkea, mikä mulla tuossa on. Ja se oli tosiaan, niin kuin mä oon jo muutaman kerran sanonut, SN16, niin se on vähän robustimpaa letkutinta. Ei ihan niin herkkää kamaa. Niin se, jos toi on tuolla kestänyt, niin sitten kestää kyllä sekin. Niin kuin aivan varmasti. Joo. Nyt on hienot lippusiimaviritykset. Mä hankin ton lapioni tosta vielä ja sitten pistän päivän pakettiin. En tiedä sitten olisiko tässä taas. Olisiko tässä jo kuovittu tarpeeksi nelosvideo vai pitäisikö tämä putki vielä haudata tähän? Joo. Taidaan mennä leikkaan tästä videon. Ja aloittaa viidennen videon sitten seuraavasti. Kyllä tästä saadaan vielä. Hetken päästä huomataan, on 10 tunnin saaga koko hemmetin systeemi. Ja noin 2 kattoja on kattonut läpi asti. Mutta ei haittaa. Tein videoita huvikseni ja jos jotain huvittaa katsoa, niin se on vaan bonus. Kyllä, ei mitään. Hyvät päivän jatkot. Mikä päivä ikinä onkaan, kun tämä video tulee ulos. Kiitos, hei.